No niin, morjesta, se on Mikael Jemme. Tänään pelataan NRiä. Tässä on mun julkakanava. Voi vähän siivous kesken auta, että ohjaa tulee, niin kerkeä tässä nopeasti tekee videota. Kiekon menetys. Voi perse. Jäähy. Mulla kerran oli tää NR-joukkue lippis, mut mä en tiedä mihin se katos. Ja sieltä. Sieltä ensimmäinen maali. Come on boys. Parker Kelly. Puolelta syömään ja nyt pitäis lähteä tossa varttiin vaille yksin niitä lahkoisin, siellä vielä aikaa. Ulkona vähän sataa vettä, semmonen syksyinen keli, mut ei mitään. Tuleeko maali? Ei. Mä menen tossa marraskuun 8. päivä käymään kaverilla ja käydään uimassa ja kuntosalilla. Pääsee pitkästä aikaa kuntosalilla. Oho! Hups! Tuo oli vahinko. Tuo oli vahinko. Ei maali, ei maali. Ei. Suoraan jalan. Elää sinne syötä. Ai niin, tuliko lauantai? Eiku tänään tulloo Tappara Ilvestä, niin pitää muuten ostaa vähän herkkuja sinne sitä varten. Kun mä ostan 25 € laajakortin, niin katsotaan riittääkö se. Mä oon yli 40. Elää vittu! Anteeksi, kiroilu. Tätä vitsitestä. Ei. Mut joo, tänään mä käyn tuossa kaupassa. Meillä on sauna tänään. Siirretty rangaistus, mitä? Perse. Tai itse asiassa mä ostan 15 € lahjakortin. Ihan vähän halvemmaksi. Ei tarvitse 20. Katsotaan. Mut tosiaan pitää ostaa se VRC-juttu, koska tulee uudet autot ja kaikki, niin mä ostan sen tänne.
Mulla on 30, niin mä saan ihan hyvin sillä vaikka mitä. Mut mä oon syönyt suklaata niin paljon, niin mä en tiedä ostanko mä herkkuja. Ehkä joku päkki jo. Silleen. Joo. Niin, mikä se oli se äskeinen joo. Ensi viikolla me mennään sählyyn, niin silloin on se olosuhteet, silloin 26. Niin mennään viikolla, niin ostaa Mikä keikka? OK, Ulma ja Liitla tuli. Joo. Mikä on suunnilleen 0,24. Joo. Ovella oli 17. Okei, joo. No, se on tosi suosittu. En ole itse kuunnellut sitä, mutta mä tiedän sen. Haluan suositella artista. Tupettaa ja sitten se tekee friitsilleen. Joo. Välillä se tekee niitä tarjouksia. Joo. Joo, okei. No kohta sitten syömään, niin Tosiaan niin otapas. Joo, tässä on Xbox ja NRit ja kaikki. Miten tää kamera kääntää? Onko se tosta? Nyt se otti jonkun kuva. No. Ollaan täällä siivousoperaatio menossa. Tää on vähän niinku blokki tai tämmönen. Mä varmaan teen tuossa myöhemmin, kun mä tuun kaupasta, niin
Mä ostan sen 25 € lahjakortin ja sitten jonkun... En mä varmaan ehkä mitään hirveämpiä ostele. Että mä varmaan jonkun sipsipussin tai jonkun semmosen ostaa. Että en mä mitään semmoista isompaa juttua. Ainakin se lahjakortin, 25 € lahjakortin ostaa. Ja sitten sen ehkä novellepäkin ja siihen päälle jotain sipsiä. Kyllä mä luulen, että ne 30 saa ihan hyvin niin joo. Me lähdetään talkoisiin tossa varttia vaille. Niin mä mietin, että mä laittaisin noin työhousut valmiiksi. Mä laitan turvakengät, työhanskat. Nyt mä laitan tän keltaisen takia slipiksen. Mut joo, ei mitään. Mä lopetan tän YouTube-videon kuvaamisen tähän näin. Niin. Tänään jossain vaiheessa VRC-videota eli EA-VRC-rallipeliä pelaan. Tai en mä ehkä tänään mitään sipsiä osta, mä ostan ensi viikolla. Niin, mä teen silleen, että mä ostan vaikka se jonkun päkin ja limupäki, Fantaa tai Spritea tai jotain. Sen ja se, että sitten sen jälkeen ostan sen. Eka otan se 25 € lahjakortin koriin, sen jälkeen ostan niitä vaikka pekonisipsei ja sitten vaikka Coca-Cola tai Pepsi-päki. Mutta ei mitään, palataan moro!